Moi ja hauskaa päivää kaikille mun puolesta, kaikille tasapuolisesti. Tää päivä on lähtenyt hyvin käyntiin. Tänään oli kiva työpäivä, me tehtiin kaikenlaista. Mä en muista ulkoa, mitä kaikkea me tehtiin. Mä oon ollut kotona ainakin jo 2 tuntia. Ja mä aion laihduttaa. Mä aloitin se ajat sitten yksi päivä, mutta mä en muista mikä päivä. Oon tehnyt porraskävelyn eilen ja tänään. Mä tein 20 kertaa sen ylös ja alas. Oon jämsäläinen. Ja onko tosi Jämsänkoskelta. Ootas, mitäs kaikkea mä voisin kertoa? Mä en töissä Jämsän avituksella. Sinne on kovin pitkä matka tätä mun kotoa, että jos muistan ulkoa, mä käven aina töihin, kun se on niin kaukana. Joten luulisin, jos osaan muistaa ulkoa, niin on joku 15 minuutin matka, eli ei kovin pitkä. Kuten sanoin, niin todella todella hauska päivä tänään. Huomenna uudestaan töihin, ja harvi kun mä en muista ulkoa, mitä kaikkea me tehtiin tänään töissä, mutta mä saan sen sanoa, että oikein kiva päivä oli. Mitäs muuta mä voisin kertoa? Mä ajattelin joku päivä tehdä semmoseen YouTube-videon, että mä puhun vain romanian kieltä, mutta mä oon aika surkee siinä vielä. Siis mä harjoittelen romanian kieltä itsekseni, että mä en käy mitään koulua, että mä aloitan sitä itsekseni. Mulla alkaa huomenna sitten viikonloppu. Ja mä rakastan musiikkia. Mä tykkään vähän kaikesta musiikissa, että mulla ei ole mitään tiettyä musiikkimakua.